Moi. Terve. Terve. Tervetuloa. Olen Mona-Liisa Malvalehto, hiihtäjä nykyisellään ja toivottavasti tuleva muusikko. Ja olen syntynyt Rovaniemellä ja tullut sit miehen perässä tänne Kouvolaan. Hiihto on ollut mun harrastus ihan, mä oon 2-vuotiaana laittanut sukset jalkaan ja sen jälkeen siitä asti hiihtänyt kilpaa ja se on ollut semmonen suuri intohimo aina ja joka kerta kun tuossa sitten kesän jälkeen, kun kesällä hietään rullasuksella, laittaa talvisukset jalkaan ja pääsee lumeelle, niin sitä huomaa, että vitsi, mä rakastan tätä hiihtämistä. Että sen takia mä haluan nähdä vielä, jatkaa hiihtoa siihen asti, että näen, että mitä mun kropasta on irti otettavissa ja mille tasolle on mahdollista vielä päästä. Joo, tällä hetkellä hiihto on mun ammatti ja sitä on tarkoitus tehdä tonne 2018 olympialaisiin asti. Kouvolassa on ihan loistava harjoitella hiihtoa ja ylipäätänsä varmaan mitä tahansa lajia, mutta asuinpaikkana tää on ihan ihanteellinen meille hiihtoon, että päästään suoraan kotoa rullasuksella kesällä hiihtämään ja pyöräilemään hyvin maastoihin, että paljon käytetään Tykkimäen nousuja siinä joka suunnasta oikeastaan ja sitten pääsee suoraan tuohon pururadalle talvella hiihtämään ja sitten kesällä juoksemaan ja on polkuja jos mihinkä suuntaan. Ja sitten vielä yksi plussa, että tänne Valkealaan on nykyään tehty tosi hyvä tykkilatu syksyllä jo ja mikä on ollut koko talven käytössä sitten, että jos on lumettomia talvia, niin se on ollut tosi hieno homma, että siihen on satsattu. Parasta Kouvolassa näin urheilijan näkökulmasta on ehdottomasti nämä olosuhteet ja se, että tuo luonto on niin lähellä oikeastaan joka puolella Kouvolaa ja sitten myös se, että Helsinkiin lentokentälle on tosi helppo mennä, että se on 1,5 tuntia autolla ja tavallaan on niin hyvät liikenneyhteydet joka suuntaan.